Raisamax 556 asialla. Tervetuloa Ouluun. Oulussa meno on kummoista, mutta ei yhtä hikistä kuin koulussa. Tervetuloa Subutex-luolaan, jossa mörrimöykyt sun perään kuolaa. Jos tykkäät ideasta, niin Ouluun voit muuttaa, mutta kannattaa ottaa pulkka mukaan. Mäkeä lasket ja kuolet auton alle, ja sairaalassa saat syliisin allen. Viiniryppäleen lailla kuihdut ja päätät mennä töihin, kunnes sukellat Oulun vaarallisiin öihin. Öissä tapaa monta kaveria, joista monilla on kädet arvilla. Mieti ennen kuin muutat, tarkista siis ilman suunta. Raisamaxilla on vitusti rahaa ja hampurilaisia, joten alkaisin jo pikkuhiljaa ajattelemaan tulevaisuutta. Raisamax takoo rahaa niin kuin rauste, tosin Raisamaxin sanat ovat kuin vituntulinen chilimauste. Takanamme on suuri fanikunta, joka johtajana on herra Skeittilauta. Ajan demaria ja olen parempi kuin kukaan räppäri, esimerkiksi Tupac. Tykkään kuunnella musiikkia ja kun biitti vengää, niin riimit ovat jo valmiiksi kuuluisia. Ja vielä lopuksi sanottakoon, että menet töihin vitun apina, jolla on rusina-aivot.